days without water along the sunset road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, tuossa alkuun kuvasin teille vähän meidän hääpäivää. Se oli 14. helmikuuta eli ystävänpäivänä. Ja sitten me oltiin flunssassa, niin me ei tehty oikeastaan mitään erikoista. Me vaan tehtiin ruokaa, syötiin hyvin, levättiin, oltiin vaan kotona. Mutta nytten on olo jo parempi, niin mä ajattelin, että mä voisin kokeilla, jos mä osaisin taas ommella. Mähän on siis joskus opiskellut vaatetusalalla, mutta siitä on hyvinkin pitkä aika. Niin mä pyysin äitiä lähettää, kun sille tuli silloin, kun mä olin lapsi, niin semmonen kuin suuri käsityölehti. Niin tää on vuodelta 92. Tässä oli ihana semmonen kellohameen kaava. Täällä on välissä tuli tämmöset kaavat, mistä voi sitten, mulla on tässä kaavapaperia, että mä voin piirtää sitten ne kaavat siitä läpi. Mä näytän, se oli tämmönen aika yksinkertainen kellohame, niin mä ajattelin, että siitä olisi ihan hyvä aloittaa. Tässä oli muutenkin kaikki ihanaa tässä vanhassa lehdessä. Mun pitää näyttää teille, kun tässä oli ihanat semmoset hevospaidat. Neulet, kato nyt miten ihanat. Tuommoista olisi ihana tehdä. Mutta nyt kun mun äiti jää ihan kohta tässä parin viikon päästä eläkkeelle, niin se sanoi, että se voi sitten alkaa neulaa ja neuloa mulle niin kuin vaatteita ja kirjomaan ja kaikkea. Niin mä odotan sitä, koska se ei ole ihan se mun lemppari. Nyt mä ajattelin, että mä piirtäisin noi kaavat tosta tuohon kaavapaperille ja sitten kokeilisin tota mun uutta ompelukonetta, että miten se toimii. Nyt mä perehdyin tähän ohjeeseen, niin tässä ei edes tarvita kellohameeseen kaavaa, koska tää on tosi yksinkertainen. Sehän laitetaan vaan noin kaksinkertoin toi kangas, taitetaan tosta ja sit tommonen kaari, niin tähän ei edes tarvi kaavaa. Tää menee ihan ilmankin. Sit mun ei tarvitkaan piirtää kaavaa, kun mä vaan leikkaan suoraan siitä. Sehän on tosi yksinkertaista. Ainoa vaan, että tässä luki, että pitäisi olla 2,30 metriä sitä kangasta. Mulla ei sitä niin paljon ole yhteen putkeen. Kun oli semmosia tilkkuja, niin mun pitää siitä vähän kikkailla. Joo. Tässä on nämä kankaat. Mun pitää hakea vielä mittanauha ja luppineulat. Mulla on tämmönen ompelulaukku, missä mulla on nuppineuloja ja saksia ja lankaa ja kaikkia semmosia, mitä voi nyt tarvita. Paitsi että mä en näe täällä mittanauhaa. Mä päätin vähän yhdistellä tätä kangasta, niin se tulee vähän fiksummin. Nyt mä tarvitsin vaan sen mittanauhan. Mä en löydä mistään. Miten voi olla, että talosta ei löydy yhtään mittanauhaa? Noin, nyt mä löysin mittanauhan. Mä en tajua, mihin mun noi ompelumittanauhat on hävinnyt. Tää käy hyvin. Mä oon leikannut tän pyötäräkaistaleen. Ja nyt mä alan neulattaa tätä. Niin, mä laitan nuppina tuolla tätä helmaa tuohon pyötäräkaistaleeseen. Niin mun mielestä oli ihana, miten kivasti te kommentoitte siihen viime videoon, kun mulla oli se kirppisvideo ja siitä tykättiin aika paljon, niin mä ajattelin, että seuraavan kerran kun mä käyn kirppistelemässä, niin mä otan kyllä teidät aina sinne mukaan. Mä käyn aika usein kyllä kiertelemässä, mutta hirveän usein on niin, että ei löydä mitään. Viimeksi oli tosi hyvä tuuri ja löytyi paljonkin, mutta hirveän usein sieltä tulee ihan tyhjin käsinkin.
ettei löydy mitään, kun mä just nimenomaan etin aina niitä vähän niin kuin vanhoja juttuja. Mua ei kiinnosta niin nostaa semmosia ketjuliikkeiden juttuja, niin voi olla monesti, ettei sitten löydä mitään. Mä en yleensä, kun mä käyn kirppiksellä, niin mä en mene mihinkään pääkaupunkiseutujen kirppiksellä. Kyllä mä siellä joskus käyn, mutta enemmän mä yritän mennä vähän tänne syrjemmälle, niin kuin johonkin Lohjalle tai Forssaan tai Hyvinkäälle tai johonkin noihin. Niissä useimmiten löytyy paremmin, plus sitten se hintataso on edullisempaa. Ja sitten tietenkin se, että kun pääkaupunkiseudulla on enemmän ihmisiä, niin siellä monesti sitten saattaa olla niin, että se sun löytös löytää joku toinen. Aika nopeasti se näyttää jo ihan hamealta. Mä ajattelin, että mä tekisinkin tästä. Mä en leikannut tätä helmaa ennen kuin mä olen ompele. Mulla on nyt rullattu villapaita yleensä, että näkee paremmin. Mulla ei ole peiliä, niin mä peilaan tosta kamerasta. Mutta mä luulen, että mä tekisinkin tästä ehkä pitkän version. Mä eka mietin, että mä olisin tehnyt tohon polven asti tohon helman pituuden. Mutta mä jätin sen pitkäksi, kun mä ompelin. Mä ajattelin, että mä voisin tehdäkin siitä ehkä tommosen ihan pitkän hameen. Mä teen tästä tämmösen kietaisumallin. Mulhan tulee toi kiinnitys tonne sivulle. Mä voisin tehdä tänne taas polvien alapuolelle toi pituus. Joo. No niin, nyt mä ompelin ton helmankin. Mä näytän teille, miltä se nyt näyttää. Mä otan tän mun villapaidan tästä ylös, niin sen saa. Miten mä saisin? En mä saa koko kameran näkyviä tota helmaakaan. Mutta saa niinku näin. Sitten mulla on täällä maja siihen laittaa semmosen isomman napin, että on vähän tämmönen kietasumallinen, koska mulla ei ollut mitään vetoketjua. Näkyykö se helma? Ehkä mun pitää kietä sängylle. Nyt näkyy se helman pituus. Mulla on tämmönen musta pitkä hame täällä alla. Mutta tossa näkyy se helman pituus. Ja nyt mä aion käydä katsomassa, jos mä löytäisin jostain kilpparilta tai jostain tuolta meidän kangasliikkeestä semmosen, mä olisin ehkä jonkun ison valkoisen napin, mikä voisi olla kankaalla päällystetty, niin tähän kiinnitykseksi. Siinä on nyt mun ensimmäinen kokeilu 15 vuoteen. Ei lähelläkään täydellisyyttä, mutta mä luulen, että mulla tulee sille kuitenkin käyttöaikaa. Ja kangas maksoi 3,5 € kappale silloin sieltä kirpparilta, niin ei kauhean paha niin kuin hinta kankaallekaan. Ja musta siitä tuli oikein kiva. Täytyy sanoa, että toi mun uusi ompelukone ei ollut kauhean hyvä. Se oli tosi kevyt ja sit kun aina siirsi sitä kangasta siinä edestakas, niin se koko kone liikkui. Ja sit jos se oli joku kauhean paljon paksumpi, tai no ei kauhean paljon, mutta edes paksumpi kohta, niin se vähän niinku jurnutti, että se ei mennänyt jaksaa siitä. Niin mä luulen, että jos mä nyt innostun tästä ompelemisesta, niin mä joudun jossain vaiheessa ostaa niin kuin uuden koneen. Mutta toi voi sit hyvin käydä lapsille vaikka silleen, että kun ne haluaa ompella, niin sitten niille koneeksi. Mutta nyt mä en tällä videolla tätä hametta ihan loppuun asti saa valmiiksi, koska mulla ei ole sitä nappia. Mä kävin kattoon, mulla oli semmosia ihan peruspieniä valkoisia nappeja, semmosia mä en siihen halua. Siinä mallissahan oli semmonen nappirivi kokonaisuudessaan, mutta mä halusin kietasumallin. Niin sitten siihen tulee vaan se yksi nappi, niin mä halusin, että se olisi aika iso ja semmonen saisi olla ihan näyttäväkin. Tai sitten niin kuin valkoinen kankaalla päällystetty tai joku sen tyylinen, niin mun pitää käydä se nappi jostain metsästämässä, mutta tänään vielä mulla on vähän flunssanoireita, niin mä en uskalla lähteä vielä liikenteeseen. Mutta meillä on parin päivän päästä, me ollaan menossa, jos ollaan vaan terveenä, niin ollaan menossa viemään mun äiti ulos syömään mun siskon kanssa. Kun se jää eläkkeelle ja on synttärit tulossa, niin sit mä ajattelin, että voisin samalla ehkä käydä kirpparilla. Niin mä voisin ottaa sitten jät mukaan, jos me mennään samalla silloin käymään, niin mä laitan nyt teille tämän videon, miten pitkälle me päästiin tällä kertaa. Ja kiitos kauheasti kaikista uusista tilauksista, mitä tuli silloin viime videoon.
kiva, että olette siellä ja olette tilannut kanavan. Tosi kiva. Kiitos. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!